Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tänään keskustellaan siitä, että miten toimia markkinoilla silloin, kun huomaa olevansa väärässä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Markkinat on lasketelleet nyt viime päivät tässä oikeastaan ja mehän ollaan tässä jo muutama viikko oikeastaan puhuttu sitä, että markkinoille ei oikein tunnu olevan selkeää suuntaa, mutta nyt ainakin tällä hetkellä, niin kuin viime jaksossa puhuinkin, niin saattaa olla, että me joudutaan taas kääntämään takkia. Mä oon itse tällä hetkellä vähän huolissani siitä, että mitä jos tämä lasku jatkuukin nyt tämän pienen konsolidaation jälkeen. Joo, tosiaan viimeiset päivät on näyttänyt taas, miten markkina on vetässyt jalat alta ja tosiaan ollaan tultu aikamoista pulkkamäkeä alaspäin. Jenkkien pääindeksit laskenut torstai- ja perjantain aikana viime viikolla noin 5%. Eilen maanantaina saatiin pientä pomppua ylöspäin, pientä ostopaineen näköistä kynttilääkin tänne graafeille, kun kohta nähdään. Mutta tosiaankin tultiin paljon alemmas, mitä itse odotin. Että selkeästikään tämä markkina ei ole niin vahva kuin mitä se on ollut tässä koronadippiin ja koronapohjan jälkeen. Että kyllä tuolla markkinan pinnan alla vaikuttaa olevan vähän pysyvä luonteisempiakin haasteita ja ongelmia, niin kuin ollaan puhuttu. Ja noin makropuolen asiat on semmoisia, jotka varmasti tulee asettamaan haasteita markkinalle, tulee olemaan vastatuuli nouseville kursseille ja vaikka itse oletin, että lyhyellä aikavälillä nähtäisi pientä nousua vielä tuolla markkinoilla, niin nyt tuo tekninen kuva alkaa pikkuhiljaa kääntymään pikkasen negatiivisemmaksi. Aloitetaan tämän päivän hommelit sillä, että katsotaan taas, että miten kaikki eri omaisuuslajit on tuottaneet tämän vuoden aikana. Eli jos tätä graafia katsoo, niin vuonna 2022 et oikeastaan voinut tehdä tuottoa kuin pelkästään hyödykkeellä, että muutenhan tuo rivi on suhteellisen punainen. Joo, vaikea vuosi ollut kaikkien omaisuusluokkien osalta. Ja jos miettii tuollaista normaalia vuotta, niin yleensä meillä on omaisuusluokkia, osa menee ylöspäin, osa menee alaspäin, koska niillä on osittain negatiivinen korrelaatio yleensä. Mutta tänä vuonna toi korrelaatio kaikkien omaisuusluokkien suhteen on ollut suhteellisen positiivinen, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki on mennyt samaan suuntaan. Eli myös noin korkopaperit on tullut tosi rajusti alaspäin samaan aikaan, kun osakkeet on tullut alaspäin, näinhän ei yleensä ole. Että tämmöinen eriskummallinen vuosi nähtiin myös vuonna 2018, kun melkein kaikki omaisuusluokista tuotti negatiivisesti ja näyttää siltä, että tässä keskuspankkitaloudessa tämä on mahdollista, kun aikaisemmin tämmöisiä vuosia ei oikeastaan koskaan nähty, mutta nyt kun kaikkien omaisuusluokkien arvoja joko pumpataan tai niistä lähtee ilmat pihalle yhtäaikaisesti. Eli tänä vuonna tosiaankin vaan hyödykesijoittajat on päässyt juhlimaan tuottojen muodossa. Toki hyödykkeetkään ei sinällänsä ollut hirveän hyvä sijoituskohde, jos katsoo vaikka kumulatiivista tuottoa viimeiseltä yli 10 vuodelta, niin kumulatiivinen tuotto 1,4%, eli ei käytännössä juuri mitään. Eli nyt, vaikka ne on nyt viimeisen 2 vuoden aikana tuottanut ihan hyvin nuo hyödykkeet, niin historiallisesti ne ei ole juurikaan tuottanut. Et siinä mielessä tosi haastavaa ollut kyllä sijoittajille löytää niitä tuottavia sijoituskohteita tänä vuonna. Ja sitten jos hypätään graafien puolelle ja katsotaan tätä meidän lemppari-indeksiä SP500, niin viime jaksossa ainakin kun puhuttiin, niin sanoit, että nämä Fibonacci-tasot, mitkä nyt tässäkin on piirrettynä, niin olisi semmoinen hyvä ostoalue. Toki nyt näin jälkikäteen kun katsotaan, niin se on aika lailla kyllä valahtanut niistä tukitasoista alaspäin, että tällä hetkellä niin tämä teknisesti ei näytä hirveän hyvältä. Joo, ehdottomasti teknisessä kuvassa ja se, mitä tuo viime loppuviikon syöksylasku teki, niin oikeastaan muutti tuon teknisen kuvan ihan täysin. Et hetken aikaa tämä näytti tosi hyvältä, että jos palataan tuonne viime viikkoon maanantaihin, saatiin hyvä ostopaineessa kertova kynttilä tänne graafille, tuohon 50% Fibonacci-tasolle. Tiistaina me lähdettiin nousemaan tuolla markkinoilla ylöspäin. Näytti siltä, että tuossa on periaatteessa ikään kuin oikeassa paikassa tapahtuu käänne oikean näköisellä kynttiläkuviolla. Mä itse latasin oman salkun silloin lähes täyteen 100% sijoitusasteelle erilaisia tekkifirmoja, joita oli hakattu aika paljon tuossa muutaman viikon aikana. Ja uskoin, että se käännös tapahtuisi tuosta. Ja toihan näytti tosi hyvältä periaatteessa, että keskiviikkonakin saatiin vielä 3. vihreä päivä putkeen.
ja vielä torstainakin jenkkipörssin auetessa, niin mehän oltiin tekemässä 4. vihreätä kynttilää. Me oltiin jo yli 200 liukuvan keskiarvon siinä jenkkiavauksessa ja näytti periaatteessa tosi hyvältä. Siinä vaiheessa näin niin kuin jälkikäteen tein hyvän päätöksen ja myin sen mun viputuotteen pois ihan muutaman pisteen päästä huipusta, koska mulla oli niin paljon muuta niin kuin riskiä tuon salkun kautta tuonne markkinalle ja niin kuin näytti siltä, että niin kuin markkina on lähdössä ihan oikeaan suuntaan kyllä, kunnes sitten tämä meidän keskuspankkiiri Powell pääsi avaamaan suunsa ja tosiaankin taas kertoi siitä keskuspankin hyvin tiukasta ja koko ajan tiukentuvasta rahapolitiikkalinjasta ja nyt vinkattiin siitä, että aletaan niin kuin huomattavasti nopeammin vielä nostamaan ohjauskorkoa. Eli Fedillähän on seuraava kokous tuossa ensi viikolla. Keskiviikkona kuullaan sieltä, että kuinka suuri se seuraava koronnosto on, mutta nyt odotetaan markkinoilla, että seuraavan 2 kokouksen aikana, eli toukokuussa ja kesäkuussa, tehdään 5 koronnostoa. Ja yhdellä koronnostolla tarkoitetaan tämmöistä 0,25 prosenttiyksikön ohjauskoron nostoa, eli se tarkoittaa sitä, että 5 sellaista tarkoittaisi, että 1,25 prosenttiyksikköä nousee toi ohjauskorko tuosta nykyisestä, vaan 0,25 prosenttiyksiköstä, eli päästään sinne 1,5 prosenttiin ihan ennätysajassa tosi nopeasti, eli seuraavan 2 kuukauden aikana. Ja markkinat selkeästi pelästyi tätä. Eli korot pomppas tosi korkealle, 10-vuotinen Jenkeissä nousi melkein 3%, osakemarkkinat lähti laskuun ja periaatteessa niin kuin ihan järkevältä tekniseltä tasolta sinällänsä, että käytiin koskettamasta 200 alhaalta päin, jolloin se on ikään kuin vastustaso, ja sieltä löytyi tällä kertaa myyjiä, ja samaan aikaan, kun saatiin vielä vähän tiukkoja kommentteja keskuspankilta, niin se laukasi selkeästi tuommoisen myyntiaallon, ja saatiin tosi pahan näköinen punainen päivä, joka jo siinä vaiheessa niin kuin kertoi mulle, että toi niin kuin markkina ei tehnyt sitä, mitä mä oletin, että se tekee, ja tyhjensin oikeastaan kaikki rivit salkusta, paitsi sitten tuon Teslan, mitä pyrin pitämään aina siellä salkussa tuommoisena pidempiaikaisena holdina. Et siinä mielessä oma riidi osoittui aina jälkikäteen tarkasteltuna taas ihan okoksi siinä mielessä, että markkinahan jatkoi sitten perjantaina vielä rumempaa laskua. Ja itse asiassa jatkui se lasku vielä tuossa eilen maanantaina, kunnes sitten päivän päätteeksi saatiinkin ostopainetta ja tehtiin tämmöinen vihreä ostopaineesta kertova kynttilä. Mutta tuossakin taas niin kuin nopealla reagoinnilla, kun totesi ja huomasi olevansa väärässä sen markkinan suhteen ja siirtyi vaihtopenkille odottamaan niin kuin seuraavaa iskun paikkaa, niin osoittautui ihan järkeväksi vaihtoehdoksi siinä mielessä, että salkku olisi tippunut varmaan joku ainakin 5% tuossa niin kuin perjantain aikana, ottaen huomioon, että siellä oli semmoisia niin kuin hyvinkin korkean betan osakkeita, mikä tarkoittaa sitä, että ne liikkuu vielä nopeammin kuin nuo indeksit liikkuu, ja perjantainakin tultiin semmoinen 3% niin Nasdaqissa kuin SP:n puolella alaspäin. Siinä mielessä, jos kurkataan tuonne mun salkun puolelle jo nyt, niin toi salkun kuvaaja on selkeästi loivemman näköinen kuin miten noi pääindeksit on valunut, että vaikka toi omakin salkku valui nyt takaisin miinuksen puolelle tämän vuoden osalta, niin kuitenkin voi puhua jonkunlaista tämmöistä torjuntavoitosta siinä mielessä, että tänä vuonna ei oikeastaan hävitty rahaa, että ollaan aika nollissa samaan aikaan, kun SP on laskenut sen 10% ja Nasdaq lähes 20%, että siinä mielessä se tuottoero on ihan ok noihin indekseihin nähden. Eli tämä viime viikolla odottamas pomppu, niin se jäi nyt vähän nysäksi, sä irtaudut markkinoilta ainakin vähintäänkin hyvän sään aikana. Ja tällä hetkellähän, kun tämä ei näytä hirveän teknisesti ainakaan niin hyvältä, niin mihin sä itse oletat, että se nyt tästä eteenpäin menee, olettaen, että nyt arvaus menisi oikeaan suuntaan? Joo, eli tosiaankin tällä hetkellä ehkä huomio kiinnittyy siihen, että minkälaisia tuloksia Jenkeistä tulee. Että tämä viikko on kaikista tärkein tulosviikko. Tällä viikolla raportoi kaikista suurimmat firmat, Apple, Amazon, Google, Microsoft, Facebook ja paljon muita isoja firmoja. Eli tämä on niinku se Jenkkien päätulosviikko. Ja jos niistä tuloksista tulee jotain niin kuin yllättävää, joko positiivisella tai negatiivisella puolella, niin se voi olla selkeä katalyytti markkinoille ja se voi sitä suuntaa paljon ohjata. Et jos kaikki näistä isoista yhtiöistä nyt jostain syystä pettäisi, niin silloin voitaisiin mennä niin kuin alemmaksi tuolla markkinoilla kuin mitä nämä edelliset pohjat on. Mutta se on semmoinen niin kuin tämän viikon suuntaa määrittävä tekijä ja ensi viikolla se suuntaa määrittävä tekijä on varmasti se
Fedin keskiviikon kokous ja se, että mitä siellä sanotaan ja kuinka paljon ohjauskorkoa nostetaan ja ilmoitetaanko nyt myös se taseen pienentämisen aloittaminen toukokuussa, kuten markkinoilla odotetaan. Että nämä on niin kuin ne isoimmat tekijät tässä seuraavan parin viikon aikana, että oma näkemys on se, että ennen Fedia ensi keskiviikkona ei ainakaan lähettäisi niin kuin isompaan laskuun, että ennemmin odotetaan sitä, että mitä Fedi silloin keskiviikkona sanoo, ja se määrittää sitten vasta sitä isompaa suuntaa. Tämä niin kuin huolestuttavin asia tässä on nimenomaan se, että nämä Fibonacin tasot ei pitänyt, eli tultiin tänne vähän niin kuin liian alas suhteutettuna tähän liikkeeseen ylöspäin. Mutta toinen kysymys on se, että ollaanko vaan tämmöisestä sivuttaismarkkinassa tällä hetkellä, että meillä ei olekaan mitään suuntaa. Että se, mistä ollaan viimeiset viikot puhuttu, niin on tämä niin kuin flatiksi kääntyvä 200 liukuva keskiarvo, joka kertoo siitä, että markkinalla ei ole tällä hetkellä trendiä. Että jos vaikka mietitään sitä viime vuotta ja Russell 2000-indeksiä, katsotaan vasenta reunaa tästä Russellin osalta, eli toi mitä viime vuonna tehtiin, niin mentiin tosi pitkän aikaa sivuttain. Se näytti aina hetkittäin siltä, että oltiin lähdössä alaspäin, mutta sieltä saatiin vahvoja pomppuja välillä tuohon niin kuin rangein keskiväliin, välillä rangein ihan tuonne ylälaitaan. Että tässä mentiin Russellinkin osalta melkein vuosi tämmöistä sivuttaisliitoa yhdellä vahvalla pompulla ylöspäin, kunnes sitten taas rikottiin tämä range alaspäin. Ja nyt ollaan täällä nykyhetkessä, mistä taas nähdään, että tännekin on muodostunut tämmöinen selkeä tukitaso. Ja täällä on tosi paljon näitä pitkähäntäisiä kynttilöitä täällä alhaalla, jotka on aina saanut jonkunlaisen pompun aikaa. Ja samanlainen kynttilä saatiin taas eilen tuolla. Mutta siinä, missä tuo SP näyttää indeksinä kaikista vahvimmalta näistä, siinä mielessä, että se 200 liukuva on siellä vasta flättinä kääntynyt siitä noususta, niin täällä Russellin puolella tämä on alkanut kääntymään jo selkeästi alaspäin. Ja Nasdaqin kohdalta voi nyt alkaa sanomaan samaa, että tämä vahva lasku ja seuraavat päivät tulee kääntämään tämän jossain määrin alaspäin. Eli nämä pikkuhiljaa alkaa niin kuin saamaan karhumaisempia merkkejä nämä kaikki indeksit, ja myös SP:n toi 200 alkaa pikkuhiljaa kääntymään alaspäin, mitä pidempään vietetään näillä nykytasoilla. Et tällä hetkellä nämä niin kuin teknisesti ehkä niin kuin paras skenaario olisi semmoinen, että liikutaan hetken aikaa sivuttain, ja siinä mielessä tekninen kuva ikään kuin heikkenee koko ajan tässä, ja sen pienen sivuttaisliikkeen jälkeen, eli käytännössä tehdään bear flagi tähän, ja sen jälkeen lähdettäisiin alaspäin. Ylipäätään tämä koko tilanne näyttää vähän samalta kuin missä oltiin täällä vuoden alussa. Eli kun lähdettiin alaspäin, oltiin liukuvien keskiarvojen alapuolella ja aina kun lähdettiin koskemaan tätä nopeinta eli 20 liukuvaa, tämä sininen viiva, niin se sitten paino hinnan aina alaspäin. Niin musta tuntuu, että tässä on nyt vähän samanlainen tilanne tulossa. Eli nyt kun ollaan taas kaikkien liukuvien alapuolella, niin saattaa tulla just näitä tämmöisiä hetkellisiä pomppuja, mitkä saattaa kestää viikon parikin, mutta sitten kun se tulee se liukuva vastaan, niin se painaa taas sitten hinnan jatkamaan alaspäin. Joo, just näin. Eli se, kun me nähdään, että nuo laskevat, liukuvat keskiarvot ottaa ikään kuin hinnasta kopia ja lähtee painamaan sitä alaspäin, niin silloin me tiedetään, että meillä on ainakin niin kuin lyhyen aikavälin trendi olemassa, ja se trendi on silloin selkeä, kun hinta on näiden kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, ja se nopein näistä liukuvista keskiarvoista ikään kuin painaa sitä hintaa alaspäin, niin silloin meillä on ehkä niin kuin parhaan todennäköisyyden trade ottaa siihen sen hetkisen trendin suuntaan, eli shortiksi tässä vaiheessa. Ylipäätään tämä Nasse tuntuu olevan nyt se, joka tavallaan vie markkinaa. Eli SP500 on se, mikä vikisee nyt perässä. Että sehän kävi siellä 200 liukuvan päällä, mutta se otti vähän ehkä jopa randomin käännöksen alaspäin. Mutta sitten jos menee katsoa Nassea, niin siinä käännöksessä ei ollut mitään randomia, koska siinä olikin sitten 200 liukuva vastassa. Eli jos seuraisi koko ajan, tai jos on nyt seurannut koko ajan tätä Nassea tänä aikana, kun ollaan lähdetty alaspäin, niin se on oikeastaan näyttänyt koko ajan markkinan suunnan. Joo, Nasdaq on teknisesti toiminut paremmin ja nämä kuviot on ollut paljon selkeämpiä tuolla Nasdaqin puolella, että tässä on tärkeää tosiaankin, että ei ikään kuin lukkiudu pelkästään siihen yhteen indeksiin, vaan seuraa ikään kuin kaikkia näistä niin kuin, rinnakkain, että sen takia mekin täällä tarkastellaan kaikkia indeksejä eikä pelkästään sitä SP500. Ja varsinkin lyhyellä aikavälillä tämä trendien ja rahavirtojen seuraaminen on ensisijaisen tärkeää, koska loppujen lopuksi se, mihin raha menee, niin se hintakin menee. Sitten loppujen lopuksi oli maailmantilanne mikä tahansa, niin pörssikurssit menee siihen suuntaan, mihin se rahakin menee. Ja nyt sitten tällä hetkellä, kun ollaan tultu tällainen alaspäin, meillä on inflaatiota ja meillä on tätä kiristyvää rahapolitiikkaa, niin näillä on varmaan kaikilla jonkinnäköinen yhteys. Joo, tosiaankin vaikuttaa siltä, että nämä rahavirrat osakemarkkinoilla on nyt kääntymässä toiseen suuntaan. Että niin kuin tiedetään, niin koronan jälkeen
kotitaloudet on kaatanut ihan hirveitä määriä rahaa osakemarkkinoille. Se on osittain tukenut niin kuin osakekursseja, mutta nyt nähdään oikeastaan ensimmäistä kertaa selkeää käännöstä tässä trendissä. Eli viimeisten viikkojen aikana raha onkin valunut pois tuolta osakemarkkinoilta, kun tarkastellaan ETF:iä ja rahastoja. Eli ollaan nähty suurimpia rahavirtoja ulos sitten koronadipin. Eli tässä on niin kuin mielenkiintoista seurata, että miten tämä tulee kehittymään. Että jos tämä kehitys jatkuu, niin tämäkin on niin kuin selkeä vastatuuli osakemarkkinoille. Ja tähän varmaan vaikuttaa just se, kuten sanoit, että inflaatio nakertaa kotitalouksien ostovoimaa, ei olekaan niin paljon rahaa enää laittaa säästöjä kuin ehkä ollut aikaisemmin. Ja toisaalta nyt vihdoinkin näyttää siltä, että tämä koronatilanne helpottaa ja rahaa menee ehkä enemmän sitten taas sinne kulutuksen puolelle muutenkin. Mehän ennakoitiin jo viime kesänä, että jossain vaiheessa tämä käänne tapahtuu. Oltiin liian ajoissa sen suhteen, mutta nyt on niin kuin ekaa kertaa oikeastaan dataa siitä, että nyt oikeasti rahavirrat on kääntynyt toiseen suuntaan ja kotitaloudet kotiuttaa voittojaan tai nostaa muuten vaan rahaa jo ehkä sinne kulutuskäyttöön sitten osakemarkkinoilta. Että tämä on niin kuin trendi, jota kannattaa ja pitää seurata tässä seuraavien viikkojen aikana, että tämä voi selkeästi vaikuttaa tuonne kurssikäyttäytymiseen myös. Ja toinen asia, mistä me puhutaan kanssa, on tämä sesonkivaihtelu. Ja tämä normaalivuoden sesonkivaihtelu on itse asiassa aika erilainen kuin tämmöinen välivaalivuoden sesonkivaihtelu, mikä on nyt käynnissä. Ja kun tuo pinkki viiva on tuo normaalivuoden sesonkivaihtelu, niin tämä välivaalivuoden vaihtelu näkyy tuolla sinisellä graafilla. Ja nyt ollaan itse asiassa niin kuin ehkä tärkeimmässä hetkessä tuon välivaalivuoden kausivaihtelun kannalta. Nimittäin justiinsa yleensä tässä huhtikuun lopussa markkina tämmöisenä vuotena kääntyy alaspäin ja näkee tämmöisen aika vahvan ja pitkänkin laskutrendin. Eli historiallisesti nämä välivaalivuodet on ollut tosi heikkoja osakemarkkinoilla, etenkin jos mietitään sitä, että minkälainen korjausliike tuolla osakemarkkinoilla nähdään, että nämä korjausliikkeet näinä vuosina on yleensä paljon vahvempia kuin normaalivuotena. Ja onkin mielenkiintoista seurata, että miten tämä toteutuu tänä vuonna, mutta tämä on myös niin kuin yksi tekijä, joka annettaa pitää mielessä niin kuin tämän vuoden osalta. Eli jos tätä kuvaa nyt noudattaa sokeasti, niin periaatteessa lokakuussa saisi vasta laittaa rahat sisään. Joo, jos sesonkivaihtelu toteutuu niin kuin se on historiassa tapahtunut tässä niin kuin 50 viime vuoden aikana, kun ollaan nähty näitä välivaaleja. Ja tosiaankin se, mikä pätee niin kuin tuon normaalikausivaihtelun kanssa, on tuo vahva loppuvuosi. Ja itse asiassa myös se välivaalivuotta seuraava vuosi on tosi vahva osakemarkkinoilla. Et siinä mielessä, jos niin kuin, sesonkivaihtelu toteutuisi, niin hyvä aika hypätä takaisin markkinoilla, jos tuossa syksyllä ja ratsastaa sitten trendillä koko loppuvuosi ja seuraava vuosi myös. Eli Sellin meidän Go Away-anomaliolle saattaisi olla tänä vuonna ihan tilausta. Joo, tämä kesäaika on historiallisesti heikoin aika osakemarkkinoilla, etenkin tällaisena vuotena, joten ehkä tänä vuonna se toteutuu ja ehkä me päästään sorttaamaan tätä liikettä. Ja sitten makrohommeleiden pariin. Ja kuten taustalla näkyy, niin siellä on inflaatiodataa ja UBS ennuste tulevasta inflaatiosta. Eli niin kuin näkyy, niin tämä 8,5% tuolla Jenkeissä, niin ainakin UBS:n mukaan, niin pitäisi olla nyt se inflaatiohuippu. Eli tästä eteenpäin nähtäisiin nyt sitten vähän helpottavampia lukuja, mikä sitten taas ainakin pidemmällä aikavälillä pitäisi positiivisesti vaikuttaa sitten taas osakemarkkinan puolella. Joo, tämä poistaisi ainakin sitä keskuspankkien kiirettä nostaa korkoja hirveätä tahtia ja siten ehkä pikkasen poistaisi sitä painetta tuolta osakemarkkinoidenkin puolelta. Että tämä on ehkä tämmöinen niin kuin aika optimistinen ennuste siitä, että kuinka inflaatio lähtisi helpottamaan, mutta katsotaan tämmöistä vähän positiivisempaakin ennustetta välillä, eikä mailla pelkästään niitä uhkakuvia. Eli joka tapauksessa nyt kun mennään tuonne kovempiin vertailukausiin, kun mennään pidemmälle tätä vuotta, niin todennäköisintä on, että nämä inflaatioluvut lähtee jo pikkuhiljaa laskemaan. Minne asti ne laskee? Laskeeko ne noin alas, noin nopeasti kuin UBS ennustaa? Vähän on skeptinen sen suhteen, mutta tämä niin kuin huomattavasti helpottaisi keskuspankkirien työtä ja varmaan myös niin kuin osakemarkkinoillekin annaisi jonkunlaista nostetta suhteutettuna siihen, että inflaatio pysyisi näin korkealla, näin korkeissa lukemissa, missä nyt tällä hetkellä ollaan.
Q1-tuloskausi puksuttaa kovaa vauhtia eteenpäin, ja tämä inflaatiohan on ollut jo oikeastaan koko vuoden läsnä, ja niin kuin tästä graafista näkee, niin meillä on ollut jo noin 7% tuo inflaatio jo tämän vuoden alusta, niin miten firmat on oikeastaan selviytyneet nyt tästä kurimuksesta, että ainakin mun niin kuin, tavallaan semmoisen perstuntuman mukaan, niin yritysten tulokset on ollut lähtökohtaisesti ihan hyviä, että vaikka me ollaan nähtykin tämmöistä laskua pörssikursseissa. Joo, Jenkeissä tuloskasvu on ollut vielä ihan hyvää, että ne yhtiöt, mitkä Jenkeistä on raportoinut, niin tulokset on ollut vielä kautta linjan oikein hyviä, että ehkä ne pettymykset on ollut siellä ohjeistuksen puolella sitten, ja se onkin nyt tärkeää, kun ollaan tämmöisessä niin kuin oikeastaan muuttuvassa taloustilanteessa, ja inflaatio alkaa nyt oikeasti tuntumaan niin yrityksissä kuin kotitalouksissakin, niin se tulevaisuuden ohjeistus on jopa niin kuin ehkä tärkeämpi kuin se peruutuspeliin kattova raportoitu tulos. Jos katsotaan Suomen puolelle, niin Inderes itse asiassa odottaa, että suomalaisten yhtiöiden ensimmäisen kvartaalin tulokset oikeastaan jämähtää samalle tasolle kuin viime vuonna, eli ei nähdä tuloskasvua ollenkaan. Se varsinainen ennuste taisi olla -0,1%, eli suurin piirtein sama kuin viime vuonna. Mutta niin kuin merkittävintä on se, että ei nähdä enää tuloskasvua, ja kuitenkin niin kuin monella yhtiöllä se arvostuskerroin perustuu siihen, että se tulos tulee kasvamaan. Toki Inderesinkin ennusteissa nähdään tuloskasvua loppuvuodelle ja ensi vuodelle, mutta nyt niin kuin selkeästi tässä ykköskvartaalilla jo niin kuin nähdään, että ne tulokset ei välttämättä kasva, ja tärkeintä ehkä huomioida se, että se sota ei vielä täysmääräisesti kuitenkaan vaikuttanut tuossa ykköskvartaalilla, että ennemminkin tuossa kakkoskvartaalilla vasta nähdään varsinaisesti tämän kustannusinflaation sekä sitten tuon Venäjän aloittavan sodan vaikutuksia sitten tuonne yrityksien tuloksiin. Ja sitten siitäkin osin nousee tärkeäksi se, että miten yritykset nyt ohjeistaa tulevaa ja mitä ne itse arvioi tuon oman tuloksen tekokyvyn suhteen. Mutta tosiaan, jos katsotaan tuonne Jenkkeihin ja sitä, mitä viime viikolla kuultiin näistä suurimmista yrityksistä, niin Netflix itse asiassa raportoi liiketuloksen, mikä oli kasvanut ja mikä oli korkeampi kuin mitä odotettiin, mutta se, mikä petti siellä Netflixin tuloksessa, oli se, että näiden käyttäjien määrä laski itse asiassa ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun Netflixistä tuli tämmöinen streaming-palvelu, minä se nykyään tunnetaan. Ja Netflix myös ohjeisti, että ne odottaa, että myös tässä kakkoskvartaalissa toi tilaajien määrä tulee laskemaan. Ja tällä on tietysti isoja vaikutuksia tämmöiselle yhtiölle, jota hinnoitellaan kasvuyhtiön kertoimin, ja siten se osakekurssi romahti 35% heti tämän tuloksen julkistamisen jälkeen, on jatkanut laskussa myös sen jälkeen. Ja ehkä huomattavinta tässä on se, että vielä tuossa viime vuoden puolella tällä osakkeella käytiin kauppaa parhaimmillaan pikkasen yli $700 hinnoin, ja nyt toi hinta on tuossa $200 päällä. Eli tässä ollaan niin kuin nähty varsinainen romahdus osakekursin suhteen, kun tämmöinen kasvuyhtiö muuttuukin yhtiöksi, jonka tulos ei välttämättä ainakaan samaa tahtia enää kasva kuin miten se on ehkä hinnoiteltu ja miten se tuloskasvu on odotettu. Eli tässä on oikeastaan hyvä varoitus siitä, että jos ne yrityksen arvostuskertoimet on kovat, niin sen suorittamisen tason pitää olla myös tosi korkealla tasolla, jotta ne arvostuskertoimet on perusteltuja. Ja nyt ollaan nähty niin kuin kautta linjan, että osakemarkkinoilla ne arvostuskertoimet on niin kuin ollut laskemaan päin, ja sijoittajat ei ole enää valmiita maksamaan samoja arvostuskertoimia kuin ehkä tuossa vuonna 2020-2021. Ja toinen yhtiö, jonka arvostuskertoimet on toki korkeat, on Tesla, mutta täältä myös tämä suorittamisen taso vaikuttaa erittäin kovalta. Eli Teslallakin liikevaihto kasvoi yli 80% viime vuodesta. Ja tuossa näkyy oikeastaan palkkeina toi liikevaihto, niin toi ensimmäisen kvartaalin liikevaihto tänä vuonna on lähes yhtä iso kuin noi 2 ensimmäistä kvartaalia viime vuonna. Että tuosta näkee hyvin, että mitä tahtia tuo liikevaihto kasvaa ja tuloskasvu on vielä hurjempaa, eli toi tuloskasvu vuoden takaa on 246%, joka on aika huikea. Ja Tesla pystyy koko ajan kasvattamaan noita katteitaan myyyissä autoissa, eli ne katteet on ihan eri luokkaa kuin noilla kilpailijoilla. Eli kun vuosi sitten Teslan bruttokate oli pikkasen yli $10,000, niin nyt se oli tässä ykköskvartaalissa jo yli $15,000 per myyty auto. Eli tämä on oikeastaan aika ennennäkemätöntä, että mikään yhtiö, mikä myy miljoonan luokassa omia tuotteita, niin pystyy rahastamaan tuommoista katetta noista autoista, ja ainakin toistaiseksi näyttää siltä, että toi suunta ja toi
katteen kasvaminen tulee vaan entisestään jatkumaan, kun nuo uudet tehtaat tulee käyttöön ja ne on vielä tehokkaampia kuin nuo vanhemmat. Eli periaatteessa tämä nyt raportoitu tulos on syntynyt pelkästään niillä 2 tehtaalla, Fremontissa sekä Shanghaissa, koska nuo uudet tehtaat käynnistyi nyt vasta, toinen tuossa maaliskuun ihan lopussa ja toinen huhtikuun puolella, ja niissäkin kestää jonkun aikaa ennen kuin ne on kunnolla toiminnassa ja alkaa syöttämään autoja ulos. Se on mun mielestä tosi hienoa nähdä, että tämmöinen firma, joka on ollut vähän niin kuin tämmöisellä niin kuin huuhaa kertoimella liikkeellä ja niin kuin pitkään, ja jengi ei jotenkin ole uskonut siihen, että se ikinä pystyy tekemään ensinnäkään sähköautoja tuotollisesti, saatikka tällä tahdilla, mitä se tällä hetkellä tekee, niin nyt se alkaa pikkuhiljaa oikeasti tekemään kunnon tulosta, ja mun mielestä se on hauskaa, että tämä alkaa pikkuhiljaa sieltä niin kuin kasvukeissin puolelta ikään kuin aikuistumaan tämä firma, että se alkaa se PE pikkuhiljaa laskemaan sieltä sitä myöten, kun tämä tulos kasvaa. Ja esimerkiksi Oksaharju oli just viime Titanin jaksossa, niin hänhän itse asiassa olisi halunnut ostaa Teslaa tänne Titanisalkkuunkin, mutta tosiaan kun hinta on vielä siellä noin $1,000 paikkeilla, niin se olisi ollut liian isolla painolla sitten siinä pienessä salkussa, mikä on Titania varten tehty. Joo, tosiaankin ehkä laitetaan sen laatukoriin toi Tesla tässä vaiheessa ja ehkä Oksaharjukin pääsee ostamaan sitä kohta, koska Tesla nyt huutaan suunnittelevan 1/20 splittiä, eli pääsee pienemmällä summalla kiinni tuonne osakkeeseen ja semmoinen mahdollisesti tulosta seuraavien kuukausien aikana. Mutta tosiaan toi tuloksentekokyky on ollut aika ällistyttävällä tasolla, että jos katsoo vaikka sinistä palkkia tuosta viimeisten 5 kvartaalin osalta, ja toi kasvu on aika eksponentiaalista tällä hetkellä, ja se yhtiö, jonka PE oli yli 1000 tuossa, oliko vielä vuonna 2000, niin se PE on nyt laskenut niin kuin tasaisesti koko ajan, kun raportoidaan uusia kvartaaleita, ja nyt ennen tätä viimeisintä raporttia PE oli yli 200, mutta nyt kun toi viime vuoden ensimmäinen kvartaali vaihtuu siinä PE-tarkastelussa tämän vuoden kvartaalissa tippuu jonnekin 120 se PE. Jos mietittäisiin tämän vuoden ensimmäisen kvartaalin tulosta annualisoimalla tämä nykykvartaali, niin päästään semmoiseen 80 PE-lukuun. Ja sitten jos mietitään tulosennustetta, minkä mä oon laskenut itse ensi vuodelle, niin se Teslan PE-luku olisi enää 40. Eli tässä nähdään, että miten yhtiö tuloskasvun kautta pystyy niin kuin, maltillistamaan hyvinkin nopeasti näitä korkeita arvostuskertoimia ja sitten ikään kuin tämä liiketoiminta kasvaa siihen arvostukseen, mikä tuolla yhtiöllä tuolla pörssissä on. Mutta ei tällä kertaa enempää Teslasta, mennään katsomaan vähän muitakin osakkeita. Lähdetään liikkeelle Kiina-osakkeella, eli meillähän oli tässä ehkä noin kuukausi takaperin se jakso, että Kiina, uhka vai mahdollisuus, ja silloinkin kun me tehtiin sitä jaksoa, niin mehän oltiin, tässä on siis Baban graafi tällä hetkellä näytössä, niin oltiin silloin tuolla Baban edellisissä pohjissa, kun tehtiin jakso, ja mietittiin, että olisiko nyt hyvä hetki ostaa kiinalaisosakkeita, se osui vähän turhankin hyvin, mutta nyt niin oikeastaan kaikki nämä tämmöiset kiinalaiset tekkiosakkeet, niin ne on tehneet vaan tämän järkyttävän pompun, mutta nyt ne on oikeastaan valahtanut takaisin jo niille tasoille, missä oltiin silloin, kun sitä jaksoa tehtiin. Mitä ihmettä tässä on tapahtunut? Tämä on kyllä aika surullinen tämä laskutrendi, mikä täällä kiinalaisyhtiöissä on ollut. Toki niin kuin teknologiasektorilla ylipäätänsäkin on ollut samantyyppistä laskua, mutta tämä ei vaan ota loppuakseen. Tässä niin kuin näkee, että minkälainen se karhumarkkina voi olla. Että toi huippu, mikä toi Baba teki, niin siitä on reilusti tuommoinen 1,5 vuotta jo aikaa, ja toi kurssi on tullut tuolta päälle $300 tänne $70 suurin piirtein. Ja toi pomppu, mikä me saatiin, kuten on puhuttu, niin nämä karhumarkkinarallit on ihan äärettömän vahvoja. Että toi taas nousta semmoinen 60% ihan tuossa vähän yli viikon aikana ylöspäin, mutta kun tämä trendi on alaspäin, niin ei tunnu löytyvää enempää ostajaa tähän Babaankaan, vaikka arvostuskertoimet tosiaankin näissä kiinalaisyhtiöissä alkaa olemaan aika houkuttelevalla tasolla, kuten puhuttiin silloin jaksossa, että monessa tai Kiinan niin kuin ylipäätänsä niin alkaa olemaan siellä PE10. Toki tämmöiset niin kuin teknologiayhtiöt, jotka kasvaa pikkasen nopeammin, niin on korkeampia. Baban PE taitaa olla siinä jossain 20 tienoilla tällä hetkellä, mutta täältä ehkä löytyy pitkälle aikavälille houkuttelevia yhtiöitä, mutta näitäkään ei välttämättä kannata sinne salkkuun hamstrata liikaa, koska siinä on kuitenkin se Kiina-riski. Kuten tiedetään, niin tämä geopoliittinen riski voi realisoitua ikävällä tavalla, niin kuin ollaan nähty esimerkiksi Venäjän suhteen. Mutta tosiaan rumannäköistä laskua on nähty täällä ja niin kuin tuolla teknologiasektorilla ylipäätänsäkin. Ja jos katsotaan taas sitä ARK-ETF:ää, mistä ollaan paljon puhuttu täällä
niin tässä on käynyt sama juttu, että vaikka tämä pomppu, mikä saatiin, niin oli 10% ylöspäin, niin tänne vaan tultiin tekemään uusi pohja jo. Oikeastaan voidaan sanoa, että ehkä tämä on tuplapohja, mikä tähän nyt toiseksi tehtiin, kun ei käyty muuta kuin parikymmentä senttiä alempana, mutta ruman näköinen graafi tämäkin, ja ei näytä siltä, että tämä ainakaan niin kuin vielä sitä viimeistä pohjaa olisi välttämättä löytänyt. Mutta sitten jos mennään tuonne uraaniosakkeisiin, mistä sä oot ollut erityisen kiinnostunut tuossa viime aikoina, niin sielläkin ollaan nähty viime aikoina nyt ihan selkeitä laskua, mutta se tekninen kuva on paljon parempi. Eli kun nämä on selkeässä laskutrendissä, niin siellä uraaniosakkeissa käytännössä ollaan tultu nouseville liukuville keskiarvoille, eli siellä on ehkä teknisesti niin kuin parempi potentiaalinen ostopaikka tällä hetkellä. Joo, eli jos katsotaan vaikka niitä osakkeita, mitä multa salkusta löytyy, niin tämä CCJ, eli Cameco Corporation, niin vahvan nousun jälkeen, niin tämä osake on nyt sitten valahtanut tuohon 50 liukuvalle, ja siihen on ainakin piirtynyt tämmöinen aika nätin näköinen ostopaineesta kertova kynttilä. Joo, ja etenkin nousutrendeissä nämä ostopaineesta kertovat kynttilät toimii kaikista parhaiten. Että jos katsoo näitä ostopainekynttilöitä, mitä vaikka tähän 20 emalle on syntynyt tässä viimeisten kuukausien aikana, niin nämä on yleensä jokainen johtanut jonkunlaiseen pomppuun. Että nyt seurataan, että mitä tästä 50 liukuvasta tapahtuu. Ja sitten seuraavana GLO, eli Global Atomic, ja tässä nyt sitten onkin kumminkin jo valahdettu tuonne 200 liukuvalle keskiarvolle. Tämä ei ihan yhtä nätisti osu tuohon toi päivän close tuohon liukuvalle, mutta silti tuommoinen kivan näköinen ostokynttilä sielläkin. 200 on mulle kaikista tärkein näistä liukuvista keskiarvoista, ja tämmöiset tosi pitkät hännät, jotka osuu tuohon 200, niin näyttää mun mielestä ihan potentiaalisilta ostopaikoilta. Seuraava olisi UEC, eli Uranium Energy Corp, ja tässä kanssa todella vahvan nousun jälkeen ollaan tultu todella vahvasti myös alaspäin, ja siinä kanssa 50 liukuvalle tultu, ja siinä itse asiassa niin kuin ei ole tullut edes sellaista ostopaineesta kertovaa kynttilää, että hinta on vaan valahtanut todella lujaa läpi, ja nyt se on sitten vähän niin kuin möngertänyt takaisin tuohon päälle. Että tämä ei ole ainakaan mun silmään ihan niin potentiaalinen ostopaikka kuin mitä taas noin kaksi edellistä. Joo, allekirjoitan, eli teknisesti ei ole ihan niin vahvan näköinen kuin nuo aikaisemmat, ei tarjoa niin hyvää ostopaikkaa. Ja myös toi näin vahva lasku, mikä tässä ollaan nähty, eli vahvempi kuin noissa muissa, niin ei niin kuin puhu sen ostopaikan puolesta oikeastaan. Ja sitten viimeinen uraaniosake, mikä mun salkusta löytyy, eli tämä Quattro U, eli UUUU, Energy Fuels Inc. Ja siinä vähän samantyyppinen kuva kuin tuossa GLOssa, eli on valahdettu tuosta liukuvien läpi tuohon 200 liukuvalle, joka nyt sitten kutakuinkin on ottanut hinnasta koppia ja siihen tuommoinen miedohko ostopaineesta kertova kynttilä. Joo, tämä on ihan ok näköinen, mutta ehkä se aikaisempi liukuvaan osuva ostopaineesta kertova kynttilä on vielä niin kuin vahvempi merkki siitä niin kuin teknisestä paikasta siinä, että tämäkään ei ole ihan niin täydellinen. Että ne kaksi ensimmäistä esimerkkiä oli oikeastaan semmoisia niin kuin oppikirjamaisempia ostopaikkoja. Jos nyt näitä 4 osaketta mietittäisiin treidimielessä, niin mulla kun on tämä kuukauden sääntö ja mä otan aina vähän pidempiä treidejä ylipäätään koko uraanikeissi, niin tämähän on pidemmän aikavälin setti, mikä pitää tavallaan niin kuin mennä läpi, jos haluaa niistä ne tuotot saada, jos kaikki merkit pitää kutinsa siis. Niin näissä 4 osakkeessa tämä on mulle ihan potentiaalinen ostopaikka, koska ollaan saatu korjausliike, ja nyt jos tämä vielä saadaan tämä selkeä pomppu nyt näissä kaikissa näiltä tasoilta, eikä niinkään, että valahdettaisiin nyt vaikka tämän viikon aikana sitten tuonne liukuvien alle vielä enemmän. Että jos tästä saadaan nyt semmoinen edes miedohko pomppu ylöspäin, niin se vahvistaisi mulle sen, että hei, tässä on edelleen ihan hyvä ostopaikka, ja sitten voidaan taas tavallaan lisätä niitä positioita, mitä valmiiksi löytyy jo. Mutta jos sulla, kun tämä on tämmöistä lyhytaikaisempaa kauppaa, niin jos sun pitäisi lähteä näitä 4 treidaamaan, niin miten sä lähtisit näihin sisään? Ja lähtisitkö ollenkaan? Joo, periaatteessa tässä on ihan potentiaalisia, että etenkin ne 2 ensimmäistä ja oikeastaan kaikkiin pätee niin kuin, sama strategia siinä mielessä, että tällä niin kuin aggressiivisen treidin voi ottaa periaatteessa tämän päivän avauksesta ja laittaa stopin tuohon eilisen päiväkynttilän pohjaan. Eli se on niin kuin se kaikista aggressiivisin strategia. Toinen on sitten se, että miettii se, että missä kohtaa mä olisin teknisesti väärässä tässä treidissä. Että mä en halua, että tämä ainakaan niin kuin selkeästi menee tuon 200 alapuolelle. Että niin kuin nähdään, että se voi ikään kuin käydä siellä 200 alapuolella ihan pikkasen, ja silti se voi olla niin kuin hyvä niin kuin, vielä sen niin kuin pidemmän aikavälin trendin kannalta, mikä selkeästi on ylöspäin, mikä me nähdään tästä 200 liukuvasta. Et siinä mielessä pitäisi miettiä, että mikä se on se taso, että minne mä en ainakaan halua, että se osake sulkisi. Ja ehkä niin kuin tämän osakkeen kohdalta voitaisiin sanoa, että mä en haluaisi nähdä niin kuin sulkua alle $7, eli periaatteessa se olisi mun stop loss taso, jos osake joku päivä sulkee alle 7.
Nämä uraaniosakkeethan on nyt totta kai laskenut mun salkun tuottokäyrää jonkun verran, kun ollaan tultu vahvasti alas tässä niin kuin viimeisen viikon aikana. Ja tosiaan se tekkipuolellakin on ollut vähän ikävä tunnelma, niin itsellä tuli tyhjettyä aika paljon tekkipuolta salkusta, että siellä on hyvin pitkälti enää uraanilappuja jäljellä. Ja sitten on muutama tekkiosake vielä, mistä en päässyt irtaantumaan vielä irti. Ja jos uraanihommat ylipäätään kiinnostaa sijoituskohteena, niin kannattaa ehdottomasti katsoa se Rahapodin uraanijakso. Siellä oli Mikko Leivo, tämmöinen itseoppinut mestari paikalla, ja hän kertoo tämän koko uraanikeissin aika selkokielellä läpi. Kannattaa se tsekata ehdottomasti. Laitetaan tuohon johonkin linkkiä, niin pääset sen kuuntelemaan. Mutta varmaan paketoidaan tämä jakso tältä erää, kimpsut ja kampsut kasaan ja jatketaan ensi viikolla näitä hommia, niin samat vanhat tutut jutut. Pistä kameraa tilaukseen. Mikä kamera? Kamera, okei. Okei. Tykkäykset, tilaukset, nää. Kameralla ei tarvitse tehdä mitään, mutta ihan normaalin tapaa. Morjens. Hyviä treidejä. Mikä kamerajuttu oli? Kameraa tilaukseen. Mitä? Okei. Se oli semmoinen. Semmonen tällä kertaa. No, mutta se on kiva. Vähän Spesiaali. Spesiaale.